Jeesus vastasi heille, totisesti, totisesti, minä sanon teille, ei Mooses antanut teille leipää taivaasta, vaan minun isäni antaa teille taivaasta todellisen leivän. Then Jesus said to them, truly, truly, I say to you, Moses gave you not the bread from heaven, but my Father gives you the true bread from heaven. Sillä Jumalan leipä on se, joka tulee alas taivaasta ja antaa maailmalle elämän. The bread of God is he which comes down from heaven and gives life to the world. He sanoivat, Herra, anna meille aina sitä leipää. Then they said to him, Lord, evermore give us this bread. Jeesus sanoi heille, minä olen elämän leipä. Sille, joka tulee minun luokseni, ei koskaan tule nälkä. Ja sille, joka uskoo minuun, ei koskaan tule jano. And Jesus said to them, I am the bread of life. He that comes to me shall never hunger, and he that believes on me shall never thirst. Niin Jeesus on meille se elämän leipä ja todellinen, iankaikkinen uusi elämä. So Jesus is the bread of life and the real new life for us. Koska hän on avannut yhteyden Isään Jumalaan. Because he has opened up a connection to the Lord. Ja niin kuin tänään saadaan kokea, So as we today can experience, Jeesus on myös avannut yhteyden ihmisten välille. Jesus has also opened a way between people. Me ollaan kaikki Jumalan lapsia yhtä arvokkaita. We are all the children of God as valuable. Ja meillä on kaikilla erilaisia lahjoja, And all of us have different gifts jossa Jumala voi ilmestyä meidän elämässä ja saada olla hänen käytössä ja siunata muita. through which God can appear in our lives and we can be used for others. Eikä meidän tarvitse kilpailla toistemme kanssa. And we don't need to compete with each other. Vaan me saadaan siunata toisiamme, And we can bless each other. saadaan puhua hyvää We toisista can speak good words to each other ja sillä tavalla tulla siunatuiksi. and be Yeah. blessed in that way. Ja todistaa myös tälle maailmalle, että Jumalan rakkaus on totta. And also give a witness to the word that God's love is true. Ja yhteys Kristuksessa on totta. And connection with Christ is true. Ja me saadaan olla Fellowship. osa yhteistä Jumalan missiota. And we have this mutual mission in Meillä on Christ. kaikilla oma paikkamme tämän kaupungin keskellä. We all have our own place here in the midst of the city. Ja me saadaan loistaa Jumalan valoa, Kristuksen valoa tälle We kaupungille can shine the light of Christ to this city yhdessä. together.